ympyrän ulkopuolella olevan pisteen kautta voidaan ympyrälle piirtää aina 2 tangenttia. Siitä tangenttisuorasta, kun sitä aletaan määrittämään, niin me tiedetään yksi piste, minkä kautta se tangenttisuora kulkee, mutta me emme tiedä kulmakerrointa. Me emme myöskään tiedä tuota sivuamispistettä, eli me ei voida tuota säteen kulmakerronta laskea, ja sen avulla voida sitä tangentin kulmakerronta laskea. Pitää tehdä vähän muuta temppuja. Eli me tiedetään kumminkin, että tämän keskipisteen etäisyys siitä tangentista on aina säteen mittainen. Eli tuo tangenttisuora, kun se pannaan normaalimuotoon, siitä tulee tämmöinen kx minus y minus k kertaa x1 plus y1 on 0. Siinä se x1 ja y1 on tämän annetun pisteen x- ja y-koordinaatit. Eli sen suoran ja tuon keskipisteen x0 y0 välistä etäisyyttä, niin se määritellään ja merkitään se yhtä suureksi kuin se ympyrän säde on. Sitä kautta voidaan se k ratkaista. Katsotaan esimerkin kautta. Pisteen -1 kautta kulkevien ympyrän x toiseen plus y toiseen miinus 4x miinus 6y plus 8 on 0. Tangenttien yhtälöitä pitää määrittää. Eli muodostetaan sen ympyrän keskipisten muoto. Käsiin tai tässä tapauksessa on laskimella neliöity. X minus 2 toiseen plus y minus 3 toiseen on 5. Eli me pitää määrittää, missä on ympyrän keskipiste ja mikä sen säde on. Sitten me voitaisiin vielä tarkistaa se, että onko tuo annettu piste -1 sen ympyrän sisäpuolella, kehällä vai ulkopuolella. Tässä tapauksessa siis -1 etäisyys keskipisteestä 2, 3, 2 pisteen välinen etäisyys, ja saadaan, että se on 5. Eli se on suurempi kuin säde, jotenka se piste on ympyrän ulkopuolella. Siitä voidaan siis se 2 tangenttia piirtää. Jos se olisi ollut pienempi kuin säde, niin silloin se piste olisi ollut ympyrän sisäpuolella, eikä tangenttia olisi voitu piirtää ollenkaan. Eli nyt se tangenttisuorat kulkee sen pisteen -1 kautta. Niin silloin ne suoran yhtälöt on muotoa y minus -1 on k kertaa x miinus 1. Eli siitä normaalimuotoon muokattuna kerrotaan sulut auki ja siirretään kaikki termit tänne vasemmalle. Tässä on vielä kerrottu -1, että saadaan tuon k eteen k positiiviseksi. Kx miinus y plus k miinus 1 on 0. Ja nyt tämän ympyrän keskipisteen etäisyys tästä suorasta on se tangentti. Eli pisteen etäisyys suorasta kaavalla sijoitetaan sinne x paikalle ja y paikalle se piste 2 ja 3. Siitä sitten itseisarvo ja jaetaan se neliöjuuri sillä x kerran toiseen plus y kerran toiseen. Ja se on yhtä suuri kuin se säde. Ja päädytään tämmöiseen muotoon. Voidaan kertoa tuolla neliöjuuri k toisen plus 1. Noin. Ja nyt täällä on toisella puolella itseisarvolauseke ja toisella puolella on neliöjuuria. Ja kummatkaan näistä ei voi olla koskaan negatiivisia, joten me voidaan huoletta korottaa toiseen potenssiin. Itseisarvomerkit lähtee sitten pois, toiseen potenssiin korotus. Ja sitten noin neliöjuuret, niin sieltä lähtee neliöjuuret pois. Noin. Hajotetaan tuo binomin neliö. Saadaan toisen asteen yhtälö 4k toiseen miinus 24k plus 11 on 0. Ja sieltä tulee ratkaisukaavalla k on puoli tai k on 11/2. Eli kun ne tangentin yhtälöt oli
kx miinus y plus k miinus 1 on 0. Sijoitetaan vuoron perään sinne se k-puoli. Noin, ja jos me halutaan normaalimuotoinen yhtälö, niin voidaan tuolla kakkosella kertoa ja päästään tähän x miinus 2y miinus 1 on 0 muotoon. Ja tuossa tapauksessa, että se k on 11 kahdesosaa, päästään muotoon 11x miinus 2y plus 9 on 0. Ja nämä on sitten ne tangentit. Kysytyt tangenttien yhtälöt, tähän se on vielä piirretty, eli miinus 1 kautta kulkevat suorat ja x miinus 2y miinus 1 on 0 ja 11x miinus 2y plus 9 on 0. Niin selvästikin ne on oikeita tangentteja.